To je hrad, zapíj hrad. Dobro. Na kontroli. Ajetaan tuon yli. No, mennään vihreäseen. Gas is approaching your position. Located tango. Eyes on shield. Hey. Onko sä puimman? Toinen on tuolla alhaalla. Tuolla. Missä? Sinisessä merkissä oli yksi. Aa. Vähän hanttaa. Joku yritti snipua mua takapäin, takapäin, tuolla. Marking item for re-up. Tässä ei varmaan loadiksella ole mitään merkitystä. Sait sä se? Tossa talossa on vika. Jep. Sinises. Mä vois stannaa. Enemy soldier incoming. Stanni. Toinen on kato ylhäältä. Tässä. Toinen on tossa alhaalla. Joo, yks on, joo. Tuolta. Tossa on kato. Oi vittu. Täällä on koko tiimi. Päässä täppää mut. Okei. Okay. No. Tankissa. No. Tos tuli jo. Täältä tulee. Tässä on kaveri. Täältä tulee jengi. Mun takaa. Mä jäin mut ammuun. Ja vaippi. Joo, mä lataan nopee, ettei tuho. Anna heppu, näet jonkun. Downi. Tos. Downi. Vaippi. Motherfucker! Otiks se tuli muuta? Sieltä tuli Mastery Challenge. Olikohan se? No varmaan, kun tossa on killikin. Mä katsoin, että sä ammuit sitä, mutta olis sinun killikin. Sä huusit mulle just oikealla hetkellä. Mieti kuin nöyrää toi oli. Mieti kuin nöyrää. Mun pitää tosta ottaa nyt pieni video. Yeah. Mennään aulaa sen verran. Paljon mulla oli 6 killiä. Eli näköjään, että tää sopii mulle pelimuotona.